watching this, then congratulations. You have been specially chosen to be a part of the most expansive secret organization in the history of mankind, the SCP Foundation. What is the SCP Foundation? We are an international covert agency tasked with the monitoring and containment of paranormal entities and anomalies. To put it bluntly, we protect you from the things you don't know about. Noniin, tervetuloa kaikki katsomaan tätä uutta Kontula-koostetta. Tää on jo 5. Pahoittelen, että näitä ei oo tullut. Ei ollut klippejä tarpeeksi ja no nyt mä jaksan tän editoida. Toivottavasti nautitte. Sori pitkästä introsta. Ei voi mitään. Mitä vittua? Vittuun siitä. Face on mun. Face on mun. Pitäisikö tällä asialle tehdä jotakin? Kuvataan. Joo! Kipille! No niin, herätys! Ylikersantti huutaa! Hereille! Tehtävät apanteja! Suorittakaa! Kato, kyllä ne aika nopea heräsi. Niistä nennä! Täällä on lisää. Kuka haluu? Joo. Siinä on oikein hieno. Mikä? Steariinia. Mikä tää tekee? Se lähti sinne. Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-15 minutes. All biological substances Ei nyt mä. Mene takas vaikka. Marre. Siellä on kaos. Missä se uskoo? Mä voisin ehkä heittää nootin tähän näin. Upsi! Ei ollut! Joo, musta vähän tuntuu, että mulle oikeuksii semmoseen. Niin. Hyvä vaan. Tuotetaan suomalaisia. Minä oon ite romaani. Oekko tappa viimeisenkin. Miksi? Mä en näe oikeesti mitään. Mulla on musta näyttö. Joo, mitä ihmettä? Aivan omituista. Ei saakeli. Aivan omituista. On nyt aivan outo. Aivan outo. Aivan outo ihan oikeesti. Ei oikeesti. Paha se ei osaa. Älä mene! Ei! Vitun roskapuristin. Ei, se on kuollut, ei! Mitä sinä teit? Ei! Vittu paska. Vittu. No voin, en mä nyt tiedä. Miten joku
oli raski. Mitä? Mä en. Fuck Russian. Kauniina muistona Karjala maaneta vieläkin siellä se soinnottaa. Kun soittaja sormista kuulostaa. Jäkkijärven polkkaa. Ja poikana synnetä mieleen puolisen. Kouluaikaa hintaan. Ei soittaja haitri soinnottua. Jäkkijärven polkkaa. Kun rökkän männäto jääne taas niin viemässä kulmia hokkunsa. Kun kuuntelee soittoa kaihoitaa. Mitä mä tein? Excuse me! Zestia, excuse me. Eihän. No? Zestia, no. Mikä kortti sulla? Gardi. Mennään armori. Ei mäkin tähän suostun. Suostuit. Zestia suostuin. Ei ole edes. Onks tässä kuka se Merkki vitunneen. Mä en nähnyt sen nimeä. Siellä oli niin paljon, siellä oli 4 äijää mun lisäksi, niin mä en kerännyt katsoa. Onko Olliface? Joo, nyt sä kuolet, vittu sä lähet. Yksiköiselle joko? Älä mene. Voi homoperse! Aika älä. Aika älä kyllä ole. Tälle kun on. Tills hikkanauro. Tälle kun on. Tills hikkanauro. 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 Ei se mitään, jos välillä käy huonosti. Ei se tuhoa sua. No. Okei, painaako joku päätä? Eikö? Onko kaikki nyt hyvin? Kyllä, kaikki sujuu aina täydellisesti. Kiitos. Ai. Se koskettelee mua, auta simpiä. Mutta kun se nutti kuoli! Kiva. Mitä vittua? Haluaisin tapana mut. Mitä? On marjan puolella. Mun sekkani päälle. Koko äijä! Ai. Mitä helvettiä? Aika gangbang. Meidän pitää saada mikroja. Ja tähän loppuu meidän kontulokooste. Kiitos, että olit mukana. Ei tässä muuta. Seuraavaksi tulee kontulokooste, kun niitä tulee. Eli klippejä vaan, niin mitä enemmän ja nopeammin niitä tulee, niin sitä nopeammin tulee uusi kooste. Näkemiin.